Torstai, kerhoilta. Jaa, jos ei ollenkaan. Antenni homma. Ei oikein mene kunnon laapantille. Se on aika kapia kaikki. Niin, kyllä mä... Pitäis tuo nostaa tuonne, nuu. Ei peri. Joo. Ihan nappivireessä on. Täällä on tämä antennimestari. Tuolla oli tosi... Joo, siellä on antennimestari. Joo, no sitten Mä oon kisälly. Kiselle oppipoika. Meidän oppipoika. Eiköhän tavallisilla lemmareilla pojat, ei tämä näin kasata. Ei tästä tunnu. Ei tämä näin kasata. Tapea. Joo. Se on pojat kuitukaapelia se, ei se oo koksia. Eikö me laitettu silloin teippiä? Tänne vedetään Teippiä aina tuohon pohjaan. Kuirulla saatana RF. Meillä on vähän erilaiset saatana liittimet, näitä RF. Sitten laitetaanhan seinähän kato vedonlyönti, että kuinka kauan se kestää. Tyypillisesti ei varmaan kauan kestä. Joo, me tehdään sellainen vedonlyöntitaulukko. Montako vuotta se siellä Soirikallion on ollut? Joo. 5 vuotta. Mutta siellä ei olekaan laskettelu. Eikö siellä? Ja, Kyllä siellä mun mielestä vähän lasketeltiin, kun oli liukasta niin, mutta alamäkiä. ei. Siellä on kato tuollaisia tykkiä, lumitykkiä. Joo. Ei oo. Eikä hiihtohissi. Vedetään tepseli aina irti. Hei, voitko yhden laatikon ottaa vielä mukaan? Yhden laatikon otatte mukaan. Työpaikalla, mutta kun ei tuo silloin niin pitkä. Näkyykö se huomenna töihin?